Eikä tämä talavi lopukka. Joo, lähdetäänpä ostaa vähän betonivehkeitä ja kaikkia muuta systeemiä. Se, linkkunosturin painot ei ole oikein tänne Suomen olosuhteisiin tuo betoni, niin mihin lie merivetteen tehty. Ei kestä oikein pakkasta täällä. Yritetään nyt korjata ne. Otetaan kaikki irtomateriaali pois ja laitetaan vähän betonipaikkaa siihen, niin hellusprimeria ja maalia ja betonia ja vähän muita systeemeitä tässä. Lähdetäänpä kokeilemaan. Siinä on vähän testipaikkailua. Katsotaan miten se pysyy. Näitähän tässä on. Joo, ei se kestä näitä pakkasia. Katsotaan saanko korjattua nämä ja laitetaan joku maali tuohon suojaksi. Ei voi kerralla täyttää noin paljon, niin tuosta jäi vielä puuttumaan. Mutta kyllä ne sitä pikkuhiljaa. Joku on ajanut vissiin piikkimatto tuossa poliisin nauhat ympärillä. Siinähän se työpäivä vierähti betonihommis. Kyllä niistä ihan hyvät tulee, mutta joo tosiaan on melko huonoa tuo Espanjan betoni. Hyvä tois semmoset rautapainot, niin ei tarvis tosiaankaan kovin korkeaa pinua. On taas kylmä. -4 näyttää automittari. Siellä oli jollain lähtenyt kärry irti autosta kun ajan. Siinä olisi yksi paino maalattu. Tätä nyt ei paljon tarvinnut tuosta päältä vähän korjailla tuolta. Mutta muuten tämä on valmista yksi. Nyt ei olisiko loput vaan. Nämä on kyllä aika pahoja nämäkin. Tuo varsinkin tuo yksi tuossa. Käväisin tuossa puuilossa hakkee vähän lisää betonia, niin jospa se tuo 3 säkkiä vielä riittäisi. Riittäisi täytteleen nuo painot. Toivotaan. Siinähän se tämä päivä menneekin ja sitten maalailla kun kuivuu ja tämmöstä. No niin, siinä olisi paikkailtu ja vielä tämä. Ja sitten tämä pahin. Nuo pitää hitsata uudelleen nuo. Kyllähän se jää vielä kesken vähän. Tulee niin paljon tuosta rupeaa jo vähän valumaan.
No huomenta. Se on vähän pikkukeikka tällä 130-tonnisella nosturilla, niin päästään taas sitten niitä betonipainoja korjaamaan. Siellähän se on linkkunosturikin käytössä. Siitä se rupeaa rakentua. Täpä siirtää koneetta. Eihän ne lähde tuolta päästä 40 metristä 3 tonnia. No siinähän se nyt on. Ja pikkusen oli ahas ajaa tosta. Ei auttanutko vettää jalat sisään. Jaa, eipä se onnistunutkaan tuo nosto. Liian jyrkkä tuo mäki. Vie noita rautoja. No huomenna sitten jotain muuta. Mutta nyt lähdetään takasalliin. Lekon peruuttaminen tuolta ylhäältä asti. No. Tuli tuossa mieleen, että on ihme, ettei linja-autoa saa ajaa, vaikka jos ajatellaan sitä meidän 200-tonnista nosturia. Eikö se nyt 2,5 metriä pitkä, eikö siis leviä ja 20 metriä pitkä melkein. Paino 80 tonnia. Ja semmoista kyllä saa ajaa, mutta ei sitten tuommoista 5 tonnin painavaa linja-autoa. Painaako edes sitäkin? Siinä olisi viimeinen. Siihen tuli melko paljon betonia. Mutta joo. Siinäpä se. Tuohon voisi vähän laittaa, mutta kyllä se nyt saa olla semmonen. Mehän voidaan. Nämä on kuivunut. Tässä jollain vähän hiertää ja reunat pois. Ja. En tiedä vittu. Laitetaan vielä vähän tuonne ja tänne tasoitetaan. Mutta niihinhän sai menemään 5 säkkiä betonia ja 35 kiloa säkki, niin kyllähän sitä meni. Jotkut näistähän me voidaan maalata, mutta täytin vielä tuosta, niin saa vähän ees symmetrisemmän. Mutta joo, maalataanpa nuo, mitkä on kuivunut. Niin. Siinä olisi 4 painoa on maalattu ja semmoista 4 jäi vielä. Pitää huomenna hakea maalia, jos ei tule keikkaa. Kyllähän ne nyt näkyy nuo paikkakohat, mutta onhan ne paljon paremmat kuin nämä. Maali loppu, niin lähdetään hakkeen lisää ja loput painot maalataan jo. Tästä käy hakkeen kaikkia suodattimia ja vinkkareita ja suojalaseja ja kaiken näköistä. No, olihan siellä niitä suodattimia viimeksi tilattu ja nyt on kaikki liikennemerkit ja kaikkia mahdollista. Siinähän ne ois nuo painot korjattuna ja maalattuna. Joo. Hyvä, että niistä tuli. Tuostakin oli poikki tuo. Se on nyt hitsattu sekin. Näistä on hyvin kiinni nämä. Ihmeen hyvin näihin nurkkiin, jos ajattelee. Tätä. Kovaa se on. Jos tässä niinkö
ajallisesti miettii, niin kyllä siinä 3 päivää meni niin ilman mitään taukoja ja muita keikkoja ja tämmöisiä. No, jospa ne nyt taas menis. Nuohan on vuodelta 2006. Niin, onhan ne melko vanhoja. 30 vuotta, eikö 20 vuotta. No, jos ne seuraavat 20 vuotta kestää, niin se on hyvin jo tuolla hinnalla. Siinähän ne on painot merkattuna ja maalattuna ja kaikkia. Ja saa nähdä miten ne kestää. En minä tiedä, mä en oo mikään betonimies. No vielä päivän päätteeksi lähdetään kattoo tuo linkkunosturi, kun se on. Sieltä on kuulemma maa vajonnut alta vähän. Vieläkö se on ihan vesivaakan mukaan niin suorassa. On täällä hirviä myrsky. Tuulee aivan helvetistä. Hyvin se tuo linkku on tuolla pystyssä. Ei siinä ollut mitään. Tuulee vaan niin paljon, että sillä se heiluu tuolla. Mutta joo, ei mitään vikkaa. Ei ollut kyllä paljon vienyt sähköäkään, että aika vähän mitä itse luuli. Tähän mennessä. Mutta joo, niillähän on joku työmaasähkösopimus tänne aina. Joo, no niin, kyllä se tältä päivää. Katsellaanpa taas.